Missä Gina on? Anne. Miten iso sä pääsit tänne? Onko Aunilla lapsi toisen naisen kanssa? Ei ta! Kuuntele minua ensin ta! Tata ei kuuntele mitään! Setä lupasi Tatalle, ettei hanki lapsia muiden kanssa! Ei se ole niin. Voit sä et voinut lupasi. Katso minua ensin. Päästä irti! Kuuntele minua ensin. En kuuntele mitään. Tämä ei anna minulle mitään hyvää vai mitä? Tämä! Voitko lopettaa, kiitos. Pysähdy, isoäiti, pysähdy. Anteeksi, kun soitin Anille hakemaan Ginaa, en kertonut. Ei se mitään. Menen katsomaan Ginaa ja palaan sitten töihin. Anteeksi, sisko. Kyllä! Miksi tää sattuu? Minuun sattuu paljon enemmän kuin sinuun. Sinulla on lapsi toisen kanssa. Tämä lapsi ei ole minun. En usko. Tämä lapsi on hänen lapsenlapsensa. Lopeta silmien huijaaminen, Tvika! Tuo lapsi tänne heti! Älä. Tule ulos ja tule tänne, sisko! Ja mikä sulla minä? Isoisä, minne menet? Aiotko paeta? Hei, isoäiti, sinä satutit lasta. Mikä on äitisi nimi, kerro? Riittää jo, lapsi pelkää sinua. Äitis nimi on Nee, eikö olekin? Kerro, mikä äitis nimi on? Kerro! Kysyn lapselta itse. Älä pelkää minua! En tee sinulle mitään, älä pelkää. Gina? Tule tänne! Mitä sinä teit lapselleni? Mitä? En tehnyt mitään. Lapsi juoksi ulos huoneesta Chalitasta. Olin vain huolissani, joten tulin nopeasti katsomaan. Gina! Gina, älä juokse ulos näin enää. Jos joku pahantahtoinen nappaa sinut, mitä setä sitten tekisi? Jeena on Ratchadan tytär. Mitä Ratchada voi saada lapsen, jos hän ei ole naimisissa? Olin aiemmin yhdessä tyttöystäväni kanssa. Meillä on lapsi yhdessä ja eron jälkeen lapsi jäi minun luokseni. Iina, tule tänne tädin luo. Tätinille. Rouva Chalit, lapsi kutsuu tädiksi. Se taitaa olla Ratchadan lapsi. Olet vain serkku. Miksi näytät rakastavan tätä lasta niin paljon, Aun? Olen nähnyt Jeenan syntymästä asti. Siksi rakastan ja pidän hänestä paljon. Sinullakin on lapsenlapsia, eikö niin? Ja sinäkin rakastat ja välität paljon lapsenlapsestasi. Ja kuulin, että Gina on sairas, joten tulin käymään. Mutta nyt lääkäri sanoi, että Gina voi jo lähteä sairaalasta. Mennään. Mennään.